Ampuko. Hyvä. Ampuko. Yrittäkää sieltä tulla yli saama sinne. Vähän etsimään. Joo. Kolmeset tuli silti alas. Ampuka. Ampuka. Ei vittu. Kaukana vähän oli. Ampuka. Ampuka. Ja taas on pari. Mä laskin kolmeen, niin sit ammuttiin. Nyt alkaa yrittäkää te duranen. Yks, kaks, kolme. Ampuka. Ampuka. Hyvä jätkät. Hyvä jätkät. Hyvä jätkät. Toisen pitää. Ampuka, ampuka. Vittu, mie vein kolme. Perkele. Mitä? Kuinka monta? Mie vein kolme varma. Joo. Ampuka, ampuka! Joo, ota, vittu. Nyt! Elää! Hyvä.
ottakaa se mikä menee sinne. Ja ei se kyllä lähde siitä varmaan mihinkään.